Hei vaan kaikille! Minun nimeni on Pertti ja tämä on tämä video intro, joten minä olen introvertti! Nyt saa naulaa. Eikö? Kiitos. No naurakeen joku, kyllähän tän johonkin uppos. Oikeastaan minä olen ambivertti ja tykkään ihan jutella ihmisille, niin jos joku haluu tulla vieraana ja kahtoo minun kävykylään, niin... Tervetuloa! Tuli jäätävä. Kuulit sun ukista? No, se on nyt Tonin jalka hauossa. Se on ollut kuolemassa omien sanojensa mukaan jo 20 vuotta. Uskon kun nähään! Ei kun nyt se on siis ihan oikeesti, että kulma Tonin jalka hauossa. Aha. Minä kuolen ihan just! Minä olen jo Tonin jalka hauossa! Ai ukista on vaan tullut entistä dramaattisempi. Sitä sä tarkoitat, joo. Kaupan itselleni hauan, niin ei tarvi muita vaivata. Tuukki, sä oot terve kuin pukki! Se rimmas. Oli huono. Oli niin huono. Lähetäkö ukki kotia? No kai tää voi huomenna kaavan loppu. Tää mun ihastus ghostas mut. Aha. Jättikö se sut luetulle vai mitä? Ei, kun siis hän rupes kummittelemaan täällä mun asunnossa. Hän on vähän niinku sit avovaimosi. Ghostaa minua. Mun on tälleen kummituksena täällä, ymmärrätkö sä? Kuolikohan se sitten jossain vaiheessa? Miksi tänne tuli? Se oli epätoivonen. Elikkä tässä on minun käpykylä. Tästä otetaan ja pistetään tänne käpyrakennus. Tässä on käpylehmiä. Amu. Tässä on käpykaupungintalo. Tässä on käpyukko. Joka on vanha ukko, elikkä siis käpy. Se on aika hieno ukko. Osmo, tule! Oota hajuri! Tuu Osmo! Tää iskikö sulle pupuun pöksyyn vai mitä? Mikä siellä on? Mikä siellä on? Ei tuu p***a! Kuuleeko ne? Mitä sinä Osmo teet? Tulee! Tulen! Sehän suoritti mulle melkein ympärileikkauksen! No, ei ihan sellainen pupu, minkä itse halusin housusta löytää. Minkälaiset pupu sinä haluaisit löytää housusta? No Playboy pupu, Osmo, Playboy. Oh, come on! No. Oh. Nyt juokse! Älä nyt! Mä sittenkin tuolle päin! Mikä tuota makkosta oikein vaivaa? Se on maansa myyny. Minä on rikos! Enää ei tarvii lapioja ja p***a! Minulla on nyt 100 markkaa omaisuutta! Minä olin sillä töissä! Minä sitten... 100 markkaa enemmän kuin sinulla! 100 markkaa enemmän kuin sinulla! 100 markkaa enemmän kuin sinulla sielläkin! Mitä tuon olla morilla teette? Laskekaa ne nyt alas! Okei. No. No nyt se toimii! Niin jos ei muuta korjattavaa on, niin... Minä voisin lähteä tulla takaisin joskus toivottavasti vasta 50 vuoden päästä. Ei. Seuraavana korjattu asenteesi. Tää on vaikka millä mitalla vielä korjattavaa. En minä ole mikään huoltomies.
Mä olen kuolemaa! No mitä sä veit minun isän? Nyt on sinun tietää korjata kaikki! Se hois minulle kaikki tämmöstä. No ihan kädetön! Asiointikirjamista. Se on, on tälle, ota. Pieni rulla. Minä olen kaikissa tämmössä ihan kädetön! Minun isä on kyllä hengissä. Shout out. Oliko tämä vitsi? Oliko tämä oikeasti hyvä vitsi? Miten sinä valitset sinun oma valintapizzasi? Minä otan siihen ainakin täytteeksi Harrin ja Petrin. Niin nyt jos sinäkin haluat samanlaisen pizzan kuin minä, niin mene ja tilaa itsellesi vitsipizza täytteenä Harri ja Petri from the bussia. Tämä löytyy ihan siis, tää on helppo löytää, mä etsin tää. Ja tutkitusti lukeminen miten tää ikää ja nauraminen miten tää ikää. Niin kun luet vitsikirjaa, niin se miten tää tuplasti.